Niin, no niin, nyt on vielä aikaa tähän loppukeskusteluun. Nyt olette kuulleet tämän koko repertuaarin, mitä tutkijoilla meiltä ja muualta on ollut teille kerrottavaa tämän päivän aikana. Ja moni näistä asioista varmaan on kaikille meille, paitsi tietysti näille aktiivisille tutkijoille, upouusia, että varmaan tässä on myös tässä iltapäivän annissa tavattoman paljon sulateltavaa, että et varmaan sitten huomenna, ylihuomenna tai ensi viikolla sitten oivallamme, mitä kaikkia asioita tässä nyt tuli esille, mutta että nyt jos teillä on joitakin tällaisia ensikommentteja ja vaikutelmia, niin olkaa hyvä. Aloitetaan täältä, mennään tänne päin. Ole hyvä. Annako mikrofoni sinne? Kiitos. Se asia, mitä toivoisi, oli tämä integraation käsite. Et mun mielestä olisi hyvä, että me määriteltäisiin ja puhuttaisiin sanalla integraatio, kun tässä on nyt tätä sote-uudistusta tehty ja ministerien suulla puhuttu integraatiosta. Niin musta olisi todella tärkeää, että me, jotka puhumme siitä nyt, terveydenhuollon ammattilaiset, sosiaalihuollon ammattilaiset, me kaikki, jotka puhumme, että me käytettäisiin nyt samaa käsitettä, mitä sillä integraatiolla tarkoitetaan. Mä ainakin jäin hieman epäselväksi tällä hetkellä nyt, että mä olen kuvitellut, että integraatiolla nimenomaan tarkoitettiin ainakin perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon integraatiota. Ja se, mitä täällä nyt on esitelty, niin on mun mielestä aika pitkälti tarkoittanut perusterveydenhuollon sisäistä integraatioa ja hyvää toimintaa sillä asialla hiukan niitettynä siihen mukaan, liitettynä mukaan niin sosiaalihuollon palveluita. No niin, tässä voikin nyt sitten jättää tällaisen integraatiomäärittelyyn. Nyt tässä integraatiolla nykyisuudistusprosessissa tarkoittaa sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiota. Perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoito, vanhustenhuolto ja sitten muu sosiaalihuolto. Ja sitten siinä integraatiossahan useampia tasoja. Puhutaan järjestämisen integraatiosta, siis kenellä on se järjestämisvastuu. Sitten on rahoituksen integraatio ja sitten on tuottamisen ja tuottamisvastuuintegraatio. Ja sitten se, mihin ministeri on ottanut kantaa, josta nyt tänään enemmän on ollut puhetta, on sitten tämä joku potilastason palvelujen saamisen ja palvelujen toteuttamisen integraatio. Ja nyt kun se integraatio on se hyvä termi kanssa, että sitä kautta on mahdollista sekoittaa keskustelua tavattoman paljon, niin kuin nyt on taas käymässä, niin pitää tietysti muistaa, että nyt siinä sote-integraatiossa, mitä uudistetaan palvelujärjestelmän rahoitusta, uudistetaan sitä makrotasoa järjestämistä, rahoitusvastuuta ja tuottamisvastuuta, ja sitten tämä, mitä tänään on enemmänkin painotettu, niin se koskettaa sitten sitä yksittäistä potilaiden hoitamisen ja hoivaamisen ja asiakkaiden hoivaamisen integraatio. Mutta sitten oli täällä, ole hyvä. Kiitos. Outi Töytäri THL:stä, iäkkäät, vammaisuus- ja toimintakykyyksiköstä. Olisin kysynyt näissä kyselyitä, kun on tehty, niin tuliko siellä missään, ne oli aika strukturoitu vai ymmärtääkseni ne, että minkä takia on vaihtunut, mutta oliko siellä kohtaa jokainen, että muut, tuliko siellä esille esimerkiksi kuntoutukseen liittyvät asiat, esimerkiksi fysioterapian tai apuvälineisiin liittyvät tarpeet, kun ne kuitenkin on aika oleellisia näissä pitkäaikaissairaiden ja vammaisten ihmisten kohdalla. Ja on tietoa, että ne vaihtelee ne tavat, miten sen kuntoutuksen saatavuus, mitä se on eri terveyskeskusten välillä. Ja sitten tästä apuvälineisiin liittyen, tässä nyt ei oikeastaan puhuttu näistä erikoissairaanhoidon tästä valinnanvapausta, mutta jossain vaiheessa sitäkin olisi hyvä enemmän avata. Ainakin kentällä koetaan aika hankalaksi just näiden apuvälineiden kohdalla, kun se on konkreettinen väline ja siihen liittyvä palvelu, että missä ikään kuin se raja menee seurannan kannalta ja muuta, että milloin se on siellä toisessa sairaanhoitopiirissä ja milloin se sitten palautuu siihen omaan. Anna-Mari, Maija-Liisa ja Timo, jos te sitten hetken kuluttaa vasta, otetaan nämä pari kysymystä. Juhani, ole hyvä. Pieni hetki. Mä ehdottaisin, että Suomessa luovuttaisiin kokonaan joksikin aikaa tästä integraation käsitteestä, koska me ollaan liikuttu tässä niin kuin kansallisesti katsoen ihan kummallisella suunnalla. Kansallisesti katsoen integraatiota hoidossa käytetään nimenomaan kroonisten sairauksien kokonaissuunnitelmaan perustuvasta yksilötason integraatiosta. Ja näistä muista integraatioista käytetään useammin käsitteitä koordinaatio tai kokonaisuuden hallinta, governance, eikä suinkaan integraatio. Tässähän ei tapahdu oikeasti integroitumista kovinkaan paljon. Mutta mä haluaisin olla tiukasti eri mieltä
molempien loppupuheenvuorojen käyttäjien kanssa, mikäli he, siellä rivien välissä oleva juttu oli oikeasti tarkoitettu sanotuksi, eli että valinta olisi tärkeä näille satunnaisille käyttäjille ja sitten näille paljon käyttäville se ei olisi tarpeellinen. Nythän valinta on niin kuin kaksi mekanismia. Toinen on se, että valinnalla saa luottamussuhteen hoitavaan ja hoidosta vastuussa olevaan ihmiseen. Se on sitä tärkeämpi, mitä enemmän palveluita käyttää. Eli siinä mielessä valinta pitäisi olla nimenomaan näillä paljon palveluita käyttävillä. Ja sitten se toinen on tämä Ruotsin mallin mukainen, että raha alkaa jollain tavalla seurata potilasta. Eli se on tämmöinen ohjausjärjestelmäkysymys. Ja sitten taas, jos asiakkaat ei pääse ohjaamaan 81% rahoituksesta, vaan ainoastaan sitä pientä osaa rahoituksesta, niin sitten me ei tehdä ohjausjärjestelmää, niin kuin rakennetaan tämän valinnan pohjalle. Eli molemmissa suhteissa minusta se on nimenomaan kysymys, että valinta on tärkeä näille, sille joukolle, joka käyttää paljon palveluita. Eihän te, jotka käytätte vielä työterveydenhuoltoa, minä, joka ennen käytin sitä, eihän meillä siellä valintaa ole. Me ollaan paljon tyytyväisempiä työterveydenhuoltoon, kun me ollaan terveyskeskuksiin valinnanvapauden jälkeenkin. Sitten on Jansuk. Kiitos. Jansuk, Elinkeinoelämän keskusliitosta. Ja tosiaan kiitos. Hyvin paljon mielenkiintoisia ja valaisevia puheenvuoroja siitä, mitä valinnanvapaus on. Voisi olla tai ei ole. Itse olen sitä mieltä, että se on tietyllä tavalla itseisarvo ja ennen kaikkea se on sosiaali- ja terveydenhuollossa huomattava kehittämisen väline, jota me on alikäytetty tähän asti. Ja se on, niin kuin tuossa Juhani hyvin toi esille, niin se on vapautta valita sama palveluntuottaja tai eri palveluntuottaja. Se voi olla niin kuin molempia ja toivottavasti molemmat tulevat myös olemaan mahdollisia. Se on ihan totta, että ihmiset käyttää sitä valinnanvapautta, mikä tuli esille myös näissä kansainvälisissä esimerkkeissä, yllättävän vähän. Mutta se ei tee sitä mielestäni arvottomaksi, ja varmasti kulttuuri muuttuu siinä sikäli, kun ihmiset tottuu siihen, että valinnanvapautta on. Sekin on totta, että ihmiset osaa käyttää valinnanvapauttaan eri tavalla, ja valitettavasti, mikä tuli hyvin esille äsken, niin ne, jotka sitä ehkä eniten hyötyisivät, käyttävät sitä vähiten tai kokevat olevansa, jos sanoisin, että he kokevat, että heillä ei ole sitä tietoa eikä niitä mahdollisuuksia, joita tarvittaisiin, jotta voisi tehdä parhaat mahdolliset valinnat. Ja heitä täytyy sitä auttaa siinä. Ja sekin on varmasti totta, että kaikille maan kolkille valinnanvapaus ei tule olemaan mikään ratkaisu johtuen siitä, että meitä on liian vähän liian laajalla alueella. Anna-Mari, Maija-Liisa ja Timo. Joo, mä toimistan. Joo. Niin ei meillä valitettavasti ollut minkään näin yksityiskohtaisiin mahdollisuutta, että se oli hyvin vähän meillä kyselyssä, mutta mä halusin vielä sen verran ehkä mainostaa sitten, että meillähän vielä aineistonkeruu itse asiassa tässä jatkuu ja me ollaan tekemässä kyselyä sitten ihmisille, jotka ovat näissä valintakunnissa itse asiassa vaihtaneet sitä terveyskeskusta ja siinä pyritään sitten oikeasti kysymään vaihtajien syitä, että tässähän nämä syyt meidän tässä kyselyssä, niin nämä syyt oli ikään kuin semmoisesta hypoteettisesta tilanteesta, jos vastaajat olisivat vaihtamassa terveysasemaa, niin mitkä millä perusteella he tekisivät. Mutta tosiaan tässä seuraavassa kyselyssä sitten pyritään paneutumaan tarkemmin ihan näihin aktiiviseen valinnan tehneisiin. Sitten Maija-Liisa ja Timo, kun vastaatte näihin, niin jos kerrotte myös sen, että minkälaiseen ajankohtaan te olette noin suurin piirtein suunnitellut seuraavaa seminaarisessiota. Tämähän on nyt osa tätä seminaarisarjaa, jossa käsitellään valinnanvapaustematiikkaa näiden tutkimushankkeiden ympäriltä. Nyt Maija-Liisa, ole hyvä. Joo, kiitos. Kiitos Johannille erinomaisen hyvästä kysymyksestä. Valitettavasti hän ei ole enää paikalla kuuntelemassa, mitä minä siihen vastaan. Nimittäin se vastaus oli kyllä minun diossani, mutta yritin olla niin lyhyt, että en painottanut asiaa kunnolla. Nimittäin siinähän nimenomaan korostin tässä puheenvuorossa, että nämä monisairaat asiakkaat nimenomaan arvostavat sitä, että he saavat valita sen tai vaikuttaa sen hoitavaan henkilökuntaan. Ja nyt oikeastaan tämä on todella tärkeä asia, koska
valinnanvapaudesta, kun keskustellaan, niin puhutaan niin paljon tästä terveysaseman vaihtamisesta. Ja esimerkiksi sanon nyt vielä senkin asian, että siinä STM-kiekossa, missä lukee otsikkona, että valinnanvapaus Suomessa, niin ei siinä ole lainkaan oikeus vaihtaa tai valita sitä, vaikuttaa siihen hoitavaan henkilön, joka oma itseään hoitaa. Eli tämä lain kohta on jäänyt tavattoman pienelle huomiolle ja se nimenomaan näille paljon sairastaville tärkeä asia. Entäs se seminaariajakohta noin suurin piirtein? Vuoden vaihteen jälkeen heti aika pitkän tammi helmikuun vaihteessa varmaan on meidän seminaari. Ei ole vielä keskusteltu sitä, että järjestämmekö yhdessä vai järjestetäänkö silloin sitten kaksi seminaaria peräkkäin niin kuin nyttenkin. Että aika näyttää. Tysty Timo. Tuohon ehkä vielä jatkeena, että seminaari on tietysti yksi muoto tälle ulostulolle, mutta varmastihan meillä on sitten erinäköisiä ulostuloja tiedotteiden ja artikkeleiden ynnä muiden kautta tässä pitkin matkaa. Mutta ei oikeastaan vaan kommentoida, että vammaispalveluasiaa, se oli nimittäin näitä yksityiskohtia, jotka joissakin haastatteluissa nousi esiin. Eli kunnilla on esimerkiksi apuvälineissä hyvin erinäköisiä käytäntöjä, että mistä niitä saa, kuka niitä antaa, millä perusteella. Laki on varmaan ehkä sama, mutta käytännöt on erilaisia ja siinä kohtaa saattaa ihmiselle tulla yllätyksiä, että kun vaihdat 500 metriä ja jonkun kunnan rajan yli, niin käytännöt muuttuukin ihan totaalisti. No sitten tämä seminaariajakohta noin suurin piirtein, vuodenvaihtia. No varmaan joo. Selvä. No sitten Vesa vielä. Joo, kiitoksia. Meillä on tullut katsojapalautetta. Eräs henkilö täällä kertoi, että dikotominen jako paljon palveluja käyttäjiin ja kertakäyttäjiin on liian yksinkertainen. Paljon käyttäjiksi tullaan jotain tietä usein välivaiheen kautta, mutta sitä ennen olisi paljon tehtävissä. Ja sitten toinen palaute on tullut Kelasta, rajat ylittävän terveydenhuollon yhteyspisteestä. Noora Heinonen kiittelee tätä Tuorilan esitystä ja odottelee jo kovasti sitä teidän selvitystä. Onko muita kysymyksiä, kommentteja? Joo, ole hyvä. Saat mikrofoni pienen. No niin, nyt se taitaa olla päällä. Eli Jaana Reijonaho, tiedottaja sosiaali- ja terveysalan ammattijärjestö Tehystä, ja olen pitkään siis työkseni seurannut sosiaali- ja terveysalan asioita ja muun muassa tätä sote-uudistusta. Ja tämä valinnanvapaus on todella noussut aivan järjettömän valtavaksi agendaksi tällä hetkellä. Ja mietin sitä, että onko tämmöinen jotenkin menneen maailman lumia ajatella sitten niin, että minä olen veronmaksaja ja minä maksan siitä, että on systeemi, jossa on ihmisiä, jotka tietävät, miten minua hoidetaan, joten minun itse ei tarvitse tietää eikä valita niin paljon. Niin kuin näissä esityksissä tuli ilmi, niin tässähän oli jossakin siitä, että kuinka paljon asiakkaan potilaan täytyy tietää, jopa sellaisen ihmisen kuin minä, joka kumminkin olen koulutettu. Että pitäisikö sen, joka hoitaa minua, niin pitäisikö sen tietää? Olisi varmaan aika hyvä. Ainakin jonkun verran. No, onko muita kommentteja ja kysymyksiä? Ellei, kiitoksia kaikille tästä iltapäivästä ja koko päivästä aktiivista osanotosta. Ja tästä ei voi muuta kuin sanoa, että tämä keskustelu tästä teemasta varmaan jatkuu ja palaamme myös näissä yhteyksissä asiaa moneen kertaan tulevaisuudessa. Hauskaa päivää ja illan jatkoa.